on tota, vuonna 2018 itse asiassa tapahtui, että tämä yhteenpalu tapahtui. Et oliko siellä joku sellainen yksi tapahtuma, joka pisti niinku pyörät liikkeelle? Kuun pimenys vai oliko se aurinkon pimenys? Kumpi se oli äärimmäinen? Aurinkon pimenys. Niin. Se oli se tapahtuma, mitä oli tärkein. Ja onka syytä. Tota, meillä oli Helsingissä ensimmäinen kertaa 15 vuotta tota, Flemarin alkuperäinen kokoonpano palukeikka Summer Bugaloossa siellä Wallsoundissa. Eli tärkeä keikka ja itse asiassa niin kuin Flemareiden palukeikka silloin, koska mun puolesta ei ollut ihan varma, tehdäänkö me enää koskaan minkälaista palua tota, siinä vaiheessa ennen kuin Ari-Matti tuli kuvioihin, mutta tota, joo, että meillä oli takana Espanjan kiertue. Ja edellisenä vuonna meillä oli ollut keikatauko ja tota, että tuo auringon pimennys oli selvä merkki, että jotain tärkeää oli tapahtumassa kuitenkin, koska niin kuin keikka oli ihan tosi hyvä ja niin kuin me oltiin likimärkeä, kun soittiin. Ja se oli tärkeä keikka, kun siellä oli paljon vanhoja faneja ja tyyppejä, jotka halusivat nähdä tota meitä niin kuin tekemään yhteen kokonaisen keikkaan niin kuin yhdessä. Ja mulle ei tullut sitä mieleen aikaisemmin, että olisi ollut niin tärkeä. Mutta sitä ennen, kun tota, vuonna 2015 meillä oli Tavastialaan niinku encore, missä oli alkuperäinen kokoonpano. Siinä vaiheessa huomasin, että niinku bändin niinku alkuperäinen ja tärkein niinku soundi niinku oli kasassa edelleen, jolla me aloitettiin tämä koko homma. Ja eli toi 2018 varmasti tarkoittaa, että bändi jollakin tavalla syntyi uudestaan. Ja se, mitä niin kuin mun näkökulmasta, mitä siinä vuonna 2018 käytännössä tapahtui, oli, että Eduardo otti muhun yhteyttä ja kysyi, että olisiko me kiinnostunut lähtemään Espanjaan kiertueelle. Ja tota, mä mietin sitä hetken, ja meillä oli tapaaminen Eduardon kotona niin koko bändin kesken, ja tota, mä päätin, että mä lähden tähän uudestaan mukaan, mutta se oikea syy, miksi mä halusin lähteä mukaan, niin se ei suinkaan, se tärkein syy ei ollut tämä kiertue, vaan se, että mä halusin ruveta tekemään uudestaan uutta musiikkia tämän bändin kanssa. Tehdä uusia biisejä, tehdä uusia levyjä, ja se oli oikeastaan se kaikista tärkein syy mulle, ja siinä takana mulla oli, on se ajatus, että mulla oli koko ajan ollut semmoinen olo, että bändi ei ole vielä tehnyt parasta levyä, ja se pitää vielä tehdä. Joo, aika tota, antaa aina tota perspektiiviä asioihin, että nyt kun sitä voi vähän niin kuin katsoa jo niin kuin taaksepäin, niin mistä tuossa pitkässä paussissa oli sitten kyse, että miksi se vähän niin kuin venähti? Siis se Flameri tarkoittaa, että se on niin kuin niin kuin levyjen välillä, vaikka Kiss to Highway jälkeen. No Kiss to Highway jälkeen. No siis, toi oli itsestään selvä mulle. Kiss to Highway ei ollut valitettavasti mitään niin kuin hauska kokemus. Että se oli niin kuin aika rankka touhu bändille ja minulle henkilökohtaisesti, että tota, jos sä näet sen levyn, niin kun sulla on fyysinen levy ja sä katsot niin kun kiitoslistaa, sinä huomaat, että miten vituntunut minä olin. Tota, joudutin sitä niin kun levy miksata 1000 kertaa ja niin poispäin. Ja ei se siltikään ollut mitenkään niin kun esimerkiksi Silver Flames verrattuna lähelläkään yhtä hyvää. Ja se oli, mä ajattelen, että bändi oli ohi siinä vaiheessa, kun lopettimme, niin kuin, tai kun
Kiss to Heaven-levy julkaistiin. Mutta mä olin yllättynyt, että me tulimme niin kuin jotenkin sopuun esimerkiksi silloin bassistin kanssa ja jatkomme matkaa. Ja meillä oli niin kuin tarkoitus, meillä ei ollut enää selvä suunnitelma. Itse asiassa mä luulin, että emme haluttu enää mennä niin kuin studioon tuon kokemuksen jälkeen. Mutta meillä oli niin kuin mitä me halusin tehdä, oli niin kuin vaan kiertää ja mennä paikoihin, missä emme oltu aikaisemmin. Ja näin me matkustimme sitten niin kuin Etelä-Amerikkaan ja me matkustimme niin kuin Venäjään ja me olimme Lapissa, vaikka Norjan puolella, soitimme keikka Susi Quatron kanssa ja olimme Espanjassa useita kertoja, 2-3 kertaa. Sitten olimme niin kuin Kroatiassa ja Sloveniassa ja itse asiassa niin kuin koko tarina jatkui, että me olemme usein noin 3 vuotta niin kuin tekemässä promota tuohon niin kuin levyn kohteen ja levy ei edes menestynyt, että meillä oli vaikeampaa touhua niin kuin tehdä promootio, mutta jotenkin onnistuimme siihen silti. Ja sitten kun tuo oli tarkoitus niin kuin tehdä ensi produktio, niin kuin production niin kuin seuraava levy varten, niin kuin Jarkko Jokelainen muutti kuitenkin Lontooseen, joka tarkoitti, että käytännössä bändissä oli Jukka Suksi, minä ja toinen kitaristi, ja jolla oli useita bändiä projekteja, ja sitä ei tullut yhtään mitään. Ja, mä olin jo vuonna 2017, mä olin jo luopunut bändistä tavallaan, että aloitin itsekin solo-uraa, niin sanotusti solo-uraa. Mutta sitten tuli tarjous kuitenkin Espanjasta, että Flaming Silence kaivataan siellä ja sitten tämä juttu aloin niin kuin ajatella uudestaan, että kenties voisimme tehdä vielä yhden kiertueen, mutta sillä ehdolla, että sitten lähtee se kokoonpano, joka on paras tuohon, ja se oli tarkoitus nimenomaan tehdä tämmöinen niin kuin ihan hyvä kiertue mun osalta kenties, tai ainakin alkaa, koska se oli alkanut jo Kiss to Heaven julkaisun jälkeen, mutta mitä ei ole niin kuin sille niin kuin ollut selvä, se ei ollut mitä bändin keskenään juteltiin, monesti oli, ja bändi on ollut aina positiivinen niin kuin sille, niin kuin keikoihin suhtautuminen, että jatkoimme niin kuin keikailua ja me ollaan niin kuin vanhoja tuttuja ja tunnemme toisemme, että asiat niin kuin kuitenkin sujuu hyvin. Bändi on ollut kuitenkin livenä hyvä bändi edelleen. Mutta toisaalta mulle taas niin kuin siinä vaiheessa, kun mä tulin bändiin takaisin 3 vuotta sitten, niin mulla oli hyvin selkeänä mielessä se, että ruvetaan tekemään uusia biisejä, ruvetaan soittamaan uusia biisejä, tehdään uusi levy, koska muuten mä en oikeastaan olisi halunnut tulla tähän mukaan, koska mä tiesin, että jos me vaan jatketaan sitä, että soitetaan niitä vanhoja, 20 vuotta vanhoja biisejä, niin mun mielenkiinto ei tule säilymään kovin kauan. Että on hirmu hauska kuulla tämä, niin kuin nyt sillä mä oon kuullut tämän vasta jälkikäteen, että Eduardolla on ollut se ajatus, että tämä on ehkä nyt sitten jäihyväiskiertue, kun taas mulle se oli päinvastoin alku. Joo, miten nopeasti sitten niinku yhtyeenä niin selvisi, että tässä niinku aletaan tekemään uutta levyä ja millaista sitä uutta materiaalia on sitten ollut työstää? Heti välittömästi. Meillä oli ollut yksi keikka Espanjassa ja sitten me oltiin seuraavana päivänä Bilbaossa. Meillä oli hetki vapaa-aikaa, niin me tehtiin Suksin kanssa, kirjoitettiin Soul Shaking heti ensimmäisen keikan jälkeen, mikä oli tehty. Ja kyllä se heti niin kuin mulla ainakin oli todella vahvana se ajatus, että ruvetaan tekemään uusia biisejä ja mennään mahdollisimman pian studioon ja tehdään uusi levy. Kirjoituksista tämä uutuutta on verrattu tuohon Halleluja Rock'n'Rollahiin vuodelta 2001, että miten paikkansa pitävältä väitteeltä tätä teistä tuntuu?
No, siinä on sama bändi, sama kokoonpano ja kyllä mun mielestä siinä niin kuin ne perusrakennuspalikat on samat, että et siihen niin kuin jos lähtee tyyliin Little Richard, Sonics, MC5, nämä niin kuin perusasiat, mistä bändin soundi rakentuu, niin ne on kyllä niin kuin läsnä kummallakin levyllä. Mutta toisaalta sitten se suurin ero, mikä mun mielestä näillä kahdella levyllä on, niin on tuotannollisia juttuja. Että se, mitä haettiin tällä uudella levyllä, ja tämä tuli hyvin vahvasti myös niin kuin tuottajalta, Jürgen Händelmeierilta, joka tuotti myös Halleluja Rock and Rollahin, mutta tällä uudella Silver Flames-levyllä niin haettiin nimenomaan kaikki sitä. Kaikki Flamarin levyt. Joo, ja kaikki Flamarin levyt Jürgen on tuottanut. Mutta Silver Flames-levyllä nimenomaan haluttiin hakea sitä, että dokumentoidaan se, miltä tämä bändi soundaa livenä, ja treenikämpällä jopa, että siinä niin kuin, itse asiassa tuolla levyllä ei missään kohtaan ole mitään muita soittimia kuin kaksi sähkökitaraa, basso ja rummut, että siellä on se, niin kuin se bändin perussoundi on, ja se on äänitetty liveenä lukuun ottamatta lauluja, ja tämä on mun mielestä se merkittävä ero siihen Halleluja Rock'n'Roll-levyn tuotantoon, että jos sitä levyä kuuntelee, niin siellä on välillä joissain biiseissä 5 kitaraa, 6 kitaraa, siellä on akustista kitaraa, kiippareita, perkussioita, lap steel kitaraa, ja että se on todella niin kuin mun mielestä verrattuna tuohon Silver Flames-albumiin, niin Halleluja Rockerolla on kyllä aika täyteen ahdettu levy, kun taas tämä uusi levy, siellä on ilmaa ja se hengittää. Joo, tuotantonnallisesti, tai mitä se sanotaan, idea on lähempänä itse asiassa niin kuin meidän aikaisempaa materiaalia ennen Halleluja Rock and Rollaa. Eli nämä meidän ekat sinkut ja Shower Girls ja Crushing Down. No ei, kun Shower Girls enimmäkseen Close to Disaster, missä ei ollut mitään ylimääräistä. Mutta se on nimenomaan. Ja se oli oikea ratkaisu, koska tällä hetkellä niin kuin bändin kokemuksella niin kuin me saunataan jopa parempi kuin silloin. Ja olen samaa mieltä niin kuin Ari Matin kanssa tuosta Hallelujasta, että vaikka se on kova levy, kyllä meillä on kauhean into. Pohjat oli myös äänitetty livenä, mutta siinä on vähän ylimääräistä kaikkea jälkikäteen ajatellen. Ja siinä on myös syytä, mutta se on tekninen syy ja näin poispäin. Että meillä oli tällä hetkellä, niin kuin, tällä levyllä meillä oli selkeämpiä ajattelutapa, pelkistetty homma. Ja pitää muistaa myös, että niin kuin Jürgen Händelmeier ei ole tuotanut levyäkään myös tosi pitkään. Se vaan lähti niin kuin tähän meidän kanssa ainoastaan tekemään, vaikka hän on ollut ammattilainen ihan niin kuin tuotaja. Tietysti, mutta on vaihtanut alaa tällä hetkellä ja hyvä bisse muun muassa hän luo tuossa. Ja sitten hänellä oli, niin kuin, että me ei oltu ihan varmaa alusta lähtien, että tuleeko tästä Flamerin levy kuitenkin, vaikka Ari Mattila oli selkää kuvio, mutta se meni silleen, niin kun idea oli aluksi äänittää yhden sinkun, näin se oli. Ja meillä oli jo 9 biisiä valmiina, kun Jürgen tuli tänne Helsinkiin äänittämään meidän kanssa. Ja sen jälkeen päätimme tehdä vielä toinen sessio ja saada niin kuin levy kokoon, kuten kahvi. Mutta erinomainen niin kuin tuotaja, miksaaja ja niin kuin visionaari Jürgen on aina ollut. Ja siinä plussa se, että se tuntee meitä tosiaan niin kuin 30 vuotta takana, tai 25 vuotta ainakin. Ja sen takia hän on tuotanut meidän kaikille levytkin. Joo, toi sana live on tullut pari kertaa esiin, niin tämä tuntuu vähän hullunkuriselta ajalta, niin kuin Flamari-levyn julkaisulle, kun keikoillekin pitäisi päästä. Et millainen kokemus tämä teille on, että et nyt julkaista levy ja sitten kuitenkaan keikkailu ei ole mahdollista heti? Totta kai se harmittaa sillä lailla, mutta sitten toisaalta se niin kuin ei ole maailmanloppu kuitenkaan, että tämä bändi on ollut niin pitkään olemassa ja tehnyt satoja keikkoja ja kiertueita niin paljon, että
tuhansia keikkoja, okei. Okay. Tota, et mun tavallaan nähty se homma niin moneen kertaan ja saatu siitä keikkailusta se niin kuin paras mahdollinen kokemus jo niin moneen kertaan, että tota, et se ei niin kuin, se ei kaada meidän maailmaa, vaikka me nyt ei päästäskään just keikkailemaan, mutta mä uskon, että se aika vielä tulee, että me päästään tekemään keikkoja. Ja tota, jos ei nyt ihan heti päästä tekemään keikkoja, niin sitten me tehdään uusi levy ja tehdään niitä keikkoja sitten. Mutta tota, kuitenkin kyllä tämä homma jatkuu. Et levyn kannalta se tietysti voi olla niinku vähän harmi, että tota, koska se on kuitenkin sellainen tapa promota ja mainostaa sitä levyä. Mutta tota, jos ei pysty tekemään niitä keikkoja, niin sitten tehdään uusi levy. Joo. Siis sanotaan näin, että meillä ei ole ikinä ollut asiat helppoa, että vaikka kuvitellaan, että, niin kuin, että Flemmerin ura, meillä on tuuri, että me olemme kestäneet niin pitkään ainoastaan, mutta siis meillä on ollut tuhansia syytä niin kuin hajota bändi jo mun näkökulmasta, mutta toisaalta musiikki on sitä tärkeämpää niin kuin, ja sitä eteen, sitä me tulemme kaipaamaan loppuelämänsä ja kuten Ari-Matti on sanonut, tota, sitä me halutaan tehdä tällä hetkelläkin, varsinkin nyt, kun me ollaan jo 50-vuotiaita niin kuin, ja puolelta. Mutta toistan tämä homma, että meillä ei ole ikinä ollut asia helppo. Aina kun me ollaan luultu, että kaikki on kunnossa, sun koko homma menee helvettiin, kaatuu alas. Ja tota, että uudestaan ja uudestaan nouseminen, että tämä pandemia sillä meidän suhde on aika pieni vaikutus. Verrattuna siitä, että meillä on Ari-Matti Jutila takaisin bändissä, että, tota, että jaksaa niin kuin panostaa ja tehdä uusia biisiä ja panostaa bändiä, että mennään äänittämään, ellei keikkoja löytyy ja niin poispäin. Ja tällä hetkellä suunnittelemme kuitenkin tota, ihan stream-keikkakin ja se todennäköisesti tulee tapahtumaan Vantaan päivällä 15. toukokuuta. Velmun avulla ja tota, että näillä mennään, mitä nyt saadaan, mutta meillä on jo selkeitä suunnitelmia tulevaisuuden suhteen, että jatketaan niin levyntekoa, jatketaan kiertämistä silloin, kun se on mahdollista. Ja ensi vuonna tulee Saksassa meidän eka kokoelman levy It's Time to Testify, Brothers and Sisters vinylinä, ja sen jälkeen olisi luontevaa aloittaa niin kuin keikailu uudestaan Saksassa, kuten aloitimme silloin 90-luvun loppuvaiheessa, kun bändi lähti kiertämään ulkomailla. Me aloitimme ihan Saksasta, mutta sitten se jäi sikseen, koska rupesimme mennä muihin paikoihin. Ja kiertue Espanjasta on jo luvattu myös ensi vuodelle. Se on mahdollista, jos haluamme, jos on bändi, jos joku siellä antaisi jos lupaa, jos tämä kaikki niin kuin menee eteenpäin, niin kuin, eli tulee kolmatta korona-aaltoa ja noin poispäin. Mutta näillä mennään, mitä nyt on. No problem. Ja se on taas niin kuin, ihan niin kuin, olemme niin kuin etuoikeutettu tällä hetkellä, että meillä kävi tuuri, että saamme levy valmis juuri ennen kuin tämä pandemia tuli, ja se tulee nyt. Toivon mukaan silloin, kun pandemia loppuu. Se voi olla, että toisaalta oli niin kuin, ei ehkä niin kuin se kaikista huonoin ajoitus nyt niin kuin tämän levyn tekemisen suhteen, mutta vielä tuosta live-hommasta, niin kyllähän se totta on, että Flaming Sideburns on ensisijaisesti niin kuin loistava live-bändi. Vituttaa ihan härmättömästi. Meillä on siirretty. Viime vuonna olisimme voineet tehdä vaikka miten paljon keikkoja. Kaikki on siirretty tällä vuodella ja tämän vuoden keikatkin on siirretty taas. Ja hyvä, jos saamme yhtään mitään keikkoja hoidettu. Mutta like I said, niin kuin aikaisemmin, niin kuin, meillä ei ole mitään asiaa ollut koskaan rock'n'rollisuhteen niin kuin itsestään selvään. Se on niin kuin osa tästä niin kuin hommasta ja uskon, että tulemme pärjäämään. Ja se olisi iloinen ja kunnian asia, jos saisimme vielä toisenkin levy valmiiksi. Joo, te puhuitte tuosta kokemuksesta ja nyt
tässäkin on mainittu tämä Halleluja Rock and Roll, niin mitä ajatuksia se herättää, että siitäkin levystä on nyt sitten 20 vuotta? Toi oli tosi niin kuin mäkeä aika. Se oli mulle henkilökohtaisesti niin kuin tommoinen niin kuin opittava aika, johon mun piti vähän niin kuin ryhtyä olemaan pikkusen ammatillisempaa suuntaa, että niinku saa, ja teimme niinku vuosittain niinku satoja keikkoja, ainakin 100 keikkaa vuodessa, että se on tosi paljon, että elimme niinku musiikista siinä vaiheessa minä, koska olin niinku sinkuna, ei ollut lapsia ja noin poispäin, ja ne oli niitä hetkiä, joilla mä sain niinku elää pelkästään muusikoina, muistaakseni kesti pari tai 3 vuotta ainoastaan. Se oli niin kuin tärkeä aika, kunnes niin kuin äänitimme niin kuin Sky Pilot-levy. Sitten velkantuimme taas. Mutta siis tärkeä aika, ajankohta ja, niin kuin, ja hyviä muistoja. Halleluja Rock and Roll on silleen niin kuin mielenkiintoinen. Vaikka siinä on ylimääräistä porukkaa levyllä, kuitenkin puhutaan tyypeistä, kuten Evert Lundberg ja Ian Persson ja Mario Leinonen. Että niin kuin aika tärkeitä tyyppejä, kuten myös niin kuin Johnny Mommas, meidän alkuperäinen saksofonisti ja niin, että niin kuin se oli, mulle tulee vieläkin niin kuin kylmä hiki, kun mä muistan, että mä astun kerran niin kuin taksin sisään ja mä kuljin niin kuin elämässä ensimmäistä kertaa radiosta niin kuin Lose My Soul-biisi. Että niin kuin aika monet niin kuin silloin niin kuin sanoivat meille, että joo, hyvä levy, mutta toi tulee ikinä saamaan niin kuin rajosoito. Ja ehkä kenties näinkin kävi, mutta silti tänä päivällä seisomme omilla jaloilla ja niin kuin uskon, että meidän biisit soivat edelleen, eli radiossa sitten jossain jenkisarjossa.